Eli te teette tällä lailla ihan? Sitä ihan tällä. Vähän taputtaa. Vähän voi taputtaa, että se tuore. Ei varmaan sekoiteta kuppien paikkoja. Älkää sekoittako kuppien paikkoja, väärä asia tehdä. Onks nää kaikki ihan eri kahve. Siis, ihan kaikki. Siis nää kaksi on aina samoja. Et tuota, ja sitten nää kaikki neljä on eriä. Laittakaa aina saman paikkaan kuppi. Et kahvissa on niinku hirmu paljon eri aromeita. Et siellä saattaa tulla niinku jotain vaikka tummaa suklaata tai sitruunaa. Tai mitään tällaisia lävite. Et se on niinku sillä lailla mielenkiintoista, että et kahvi maistuu ihan erilaisista, kun se tulee eri maista ja eri olotiloista ja missä se on kasvatettu. Et tässä niinku näkyy se kahvi erilaisuus. Ja se, että miksi yleensä näitä ei niinku Suomessa oikein huomata näitä aromeja, on se, että nyt vaikka nämä perinteiset juhlamokat, kultakatriinat, niin siellä oikeastaan halutaan, että se kahvi maistuu aina samalle. Ja sen takia siellä on 20-30 eri niinku kahvia siellä samassa kupissa. Ja ei silloin mikään niistä niinku voi dominoida. Että se, on se, että se maistuu aina samalta. Mutta nyt mekin tehdään tosi paljon näitä niinku yhden lajikkeen. Tietystä, voi olla tietyltä viljelmältä asti pelkästään joku yksi kahvi. Niin se tietysti tulee joku tämmöinen ominaismaku niin kuin kyseisestä kahvista. Vähän sama kuin sulla on niin kuin viinitkin, niin toki niitäkin blendataan, mutta sitten tämmöinen joku tietyn tilan viini, niin sillä on joku oma ominaisuus. Mutta jos se sekoitetaan kolmen muun rypäleen kanssa, niin sitten totta kaihan se niin sekoittuu sitten. Ja se on silleen kiva, että jos olette tehneet viininmaistoa, niin tämä on niin ihan samantyyppistä. Me käytetään niin kuin samoja, samantyyppisiä tämmöisiä flavor wheels, missä katsotaan näitä eri tämmöisiä aromeita. Joo. Löytyykö sieltä eri tuoksuja? En ole vielä haastanut kuin yhtä. Äijä on kyllä aina viimeisenä näissä jutuissa. Tää on kuunnella niin tarkkaan, kun tietää mitä tehdä. Jotenkin vaikea tunnistaa, niin kuin, haistaa eri hajut, mutta sitten et sen tunni, niin kuin löytä sen. Joo, se on semmoinen, niin että me kahvin niin kuin maistajat tavallaan puhutaan siitä, että et sitä pitää niin kuin harjoitella. Et se suuri osa ihmisistä, kun ne haistaa jotakin, ne on silleen, että tämä voisi olla niin kuin vaikka jotakin, mutta ihan ei osaa sanoa siihen, että mitä se on. Niin kokemuksella tavallaan tulee niin kuin paremmaksi ja paremmaksi siinä, että sit, kun on niin kuin kahvinmaistaja ammatiltaan, niin me tehdään sitä niin kuin koko ajan, niin sitten pystyy heti sanomaan, että tämä on niin kuin tällainen. Tai kannattaako joku se vetää sitä niin kuin ihan täysillä tuosta vai semmoinen pieni muutto? Pieni nuhka se on ehkä, että muuten tulee kyllä ne kahvin purutkin siellä mukana. Ja sitten vettä. Ei mitään kerro, mikä tässä on se joku. Tässä on sellainen tuoksu. Siinä ensimmäisessä. Se on semmoinen kaakaa tai joku sen tyyppinen. Mutta ei vaan niinku löydä. Vähän semmoinen. Ja sitten siinä on vähän semmoinen niinku semmoinen hedelmäinen. Joo. Tuoksu kanssa. Okei. Laitaks mä ajasta? Mulla on täällä. Joo. Okei. Eli tässä vaiheessa me laitetaan tähän vesi ja sitten me annetaan sen 4 minuuttia niin kuin uuttua. Joo. Meidän lämpötilalla joku tietty. Joo, siis niin kuin, 93 astetta on semmoinen, mitä me suurin piirtein käytetään, että se ei ihan kiehuvana, että se niin kuin polttaa sen muuten. Et kahvin teossa muutenkin, jos tekee niin kuin niin sitä vettä, se veden kannattaa antaa vähän sen jäätyä. Mutta semmoinen niin 92-96 on hyvä haarukka. Että, ja siinä niin kuin tulee se iso ero esimerkiksi kotikeittimissä, että moni niistä pystyy siihen vaikka 94 asteeseen aluksi. Mutta sen jälkeen tehot loppuukin ja sitten se on 85 se loppu. Että esimerkiksi Mokka Master, niin se on oikeasti hyvä keit, niin se pitää tosi hyvin sen niin kuin lämmön tasaisena siinä vedessä. Millä tavalla nämä siis on erilaisia? Ne on kaikki eri maista. Tämä on niinku Etiopia, sitten Kolumbia ja sitten on kaksi brasilialaista. Ja sitten niinku näiden brasilialaisten välillä on kanssa se, että toinen on erillä lailla prosessoitu. Et kun kahvin marja niinku poimitaan, niin se on semmoinen punainen marja. Et sen voi joko kuivattaa sillä lailla, niin kututaan sitä natural process kahviksi. Ja tai sitten siitä voi ottaa sen kuoren irti. Kolumbia ja Brasil. Yes, it is different. Yes, and that's Ethiopia from Africa. So it's
the coffees are different from different countries, different regions. Even in Colombia, you get different tasting coffees and different quality coffees. The same farm can produce high and low quality, but there's a market for everything. Ja totta kai sitten niin kuin näissä on hyvin pitkälti samanlainen tuo paahtoprofiili, että lähinnä saadaan sitä makuja esille mahdollisimman paljon, mutta totta kai paahdolla on sitten myös vaikutus, että miltä se sitten lopulta maistuu. Mutta mitä tummemmaksi paahtaa, niin sitä enemmän peitetään sitten taas niitä kahvin luonnollisia makuja. Eli sen takia mekään niin kuin ei, tämä ei riitä tuohon viimeisen vuosi, niin se, mekään ei niin kuin ihan sitä niin kuin tumminta tummaa ei tulla varmaan koskaan paahtaa, koska sitten se vaan maistuu paahteisille, eikä se kahvista tule mitään silloin. Siinä vaiheessa, kun me päästään 4 minuuttiin, sitten mä tarvitsen vähän kuumaa vettä. Niin kuin joo. Niin me tehdään semmoinen niin kuin break of the glass, että 3 kertaa sekoitetaan, sitten tuoksutellaan sitä lusikan toista puolta. Et sieltä saadaan semmoinen märkä tuoksu. Joo. Kuppi kahvia on hyvin monimutkainen itse asiassa. Vähän nyt muuttuu oma käsitys taavukahvista, kuinka paljon juo kahvia. Tässä niinku katsotaan, että et silloin jos me niinku tehdään esimerkiksi tehdään niinku niinku kunnolla, että annetaan pisteitä kahville, niin silloin me tehdään hyvin tarkasti tää, niinku se, että tuoksutellaan tämä kuiva tuoksu, märkä tuoksu ja sitten vasta mennään maistamaan. Mm. Se tapahtuu tällä lailla, että päästetään kokeilemaan. Niinku, et 3 sekoitusta. Tämä mullen kamerasta se oikeasti voi. And smell the back of the spoon. Ja 1 kerran niin kuin jokaista kuppia kohden. Sitten lusikka käytetään välillä täällä. One time each cup. Three times. Okay. Elikkä sieltä voit ottaa jokainen vaikka oman kuppia ja kokeilla sitä. Näkö, jos kierrän tuonne puolelle. Vähän siirrelty pöytiä kuvausta varten. Elikkä siitä niinku sitä jätä vaan siihen niinku met ihan lähelle. Joo, siinä. Joo, niin että mä pyyhkäsen täältä mitään alas. Elikkä 1, 2, 3. Ja sitten sitä lusikan kääntöpuolelta. Ja sieltä tulee intensiivisemmin se tuoksu. Joo. Ja sitten voi käyttää lusikan siellä ja sitten tehdä seuraavan kuppiin. Siinä, että mä joo, kato kun ne menee muuten sekaisin niin. Sitten. Siinä on jollekin, jos haluaa. Siihen voit mennä seuraava, tehdä niin vaikka yksi kerrallaan. No. Niin mä otan täältä sitten perältä tämän, mitä no niin. Se, mikä sulla on, niin menee helpommin. Pitääkö se ihan kunnolla kauhoa? Ei samaa, vai? Eli seuraava. Ai, joo. Silleen, että se sekoittuu niinku. Nythän tuossa tehtiin joku jäynä, että kaikki nämä on oikeasti samaa, ruvetaan puhumaan. Tosi paljon eroja kahdessa. Kyllä tois kahdessa tuntuu aika iso ero. Vai mitä mieltä oot? En pysty tulista. Mä kyllä unohan aina, miltä se edellinen kahvi tuossa. Tässä on varmaan vähän samaa toistoja. Niin joo, siis. Monessa muussakin asiassa. Kyllä. Haluatko kokeilla ton toisen? Joo. Murilla on nyt se. Joo. Kannatte sekoita. Joo. Sitten pitää, jos te sekoitatte, niin sitten teidän pitää erotella ne, että mikä on erilainen mausta. Oi. Että sillä niinku pohjalla. Nyt tulee hauskin osuus, kun päästään rystään. No. Silloin kun mummo Tassilta rysti tuota kahvia, niin se oli itse asiassa aika pro-meininkiä. Sama homma kuin viineissäkin, sun pitää antaa vähän niin maistellessa, että saat sen niin ilmaa, niin sä löydät paljon enemmän sieltä silloin. Aha. Ja tässä tulee niin silleen, että niin kielellä maistetaan se niin makea ja kitkerä ja hapokas, niin tämmöiset asiat. Kaikki muut tulee niin nenän kautta. Et sen takia sitä niin käytetään happea siihen, että hapetetaan se. Että saa niinku sen kaikki ne aromit sieltä lävitä sitten nenän kautta. Et sen takia me tehdään näin. Tuot sä lisää vettä. Saa taas puhistettua lusikkaa välillä. Ja senhän voi
nielaista tai sylkäistä. Et silloin jos me tehdään niinku paljon useita, et mä joskus teen sellaisia kahvinmaistoviikkoja, että mä saatan tehdä niinku satoja näytteitä. Niin silloin niinku se on tärkeää, että sitä ei kaikkea. Mutta tätähän voi maistella tässä, kun tässä on näin vähäisen tää kahvia. Joo. Et jokaista joka käyttää vaan lusikan tuolla vedessä ja sitten... Easy. Yeah. Okay. So you can try. That's a common language slur. Ei lusikkaa täyttää, on semmoinen pieni. Silleen, että tuota, mä aina varovasti alussa aloittan, kun tuota, mutta voi se ottaa ihan... Nyt mä kuinka lämmintä vielä? Tää vähän, ei oo hirmu lämmintä enää, vähän kun puhaltaa pari kertaa, niin se ei sitä enää tässä pientä polta. Ja voi olla, että niinku eka kierros kannattaa mennäkin silleen, niinku, ettei liikaa mieti, että käy vaan läpi ne. Kokeile, se on niinku tärkeetä, näkeekö niinku eroja niiden kuppien välillä. Mutta ei kannata ehkä miettiä sitä, että mikä se ero on tässä vaiheessa. Mutta vaikka ajatelkaa sitä, että mikä on teidän niinku lemppari tässä pöydässä. Joo. No silloin on helpompi lähteä miettimään sitä, kun yrittää eroja tehdä. Hämmentävää. Ette tiedä mihin tuli. Tästä pitää ottaa kuin hyvä ääniklippi sitten. But he knows we should not have shown him that it's Colombian, hey? Colombia. Yes. Oh, oh. Surprise, surprise. Surprise, surprise. Good, good. Mikä meiltä jää nyt pois tosta? Se oli se hetkinen. Se taisi olla tältä puolelta. Se on tältä puolelta, se on kun meidän tää niinku normisekoitus. Joo. No. Mut se on itse asiassa varmaan eikö niin mä otettiin tätä pois ihan kyllä. Eli mä osun samaan. Ja tää on tuota Etiopia. Mä olin nyt vähän aikaisemmin. Ei saa tuommoista terävää. Joo, ei oo ihan. Ei oo vielä ihan näpistä tää ryöstäminen. Vähän sellainen laiska itellä. Tätä voit tulla reenata sitä himoista vedellä tai bissellä tai viskillä tai... Joo. Anna pelin kesken, niin katsotaan puheenpäin. Niin... Joo. Sitten toi jätkä teki. Kyllä näissä nyt maistaa eroja niinku... Joo. Se, mitä se niinku, sit kun se alkaa viilenemään, niin sieltä itse tulee vähän erityyppiset maut lävite. Joo. Et se, aina kahvi kannattaa, niinku hyvänlaatuisen kahvin pitäisi vielä maistua, vaikka se on ihan niinku huoneen lämmöstä. Joo. Et se on tärkeää niinku hyvässä kahvissa se, että se pitää sen maunsa. Mutta se saattaa vaihella vähän se, että niinku esimerkiksi tämä kahvi, niin tämä tulee olemaan niinku hedelmäisempi, kun se viilenee. Mm. Mutta mä epäilen vähän näistä, että nämä tulee olemaan semmoisia vähän enemmän suklaisempia. Niin kuin tässä nyt huomaa, että näähän, kun nämä on vaaleita paahteja, mikä niin se paahteisuus ei tule missään. Se on enemmän niin kuin eri makeuksien niin. Sävyjä tulee. Että onko siellä niin kuin just suklaisuutta vai onko siellä marjaisuutta, sitrusta. Niin se on sitä, niin kuin, mitä mekin halutaan, että kahvissa tulee esille. Ja ne on niin kuin luontaisesti siinä raakapavussa. Ja paahtajan tehtävä on joko saada ne ulos sieltä tai sitten se vaan ei onnistu siinä. Mm. Mitään laatua ei sinänsä niin kuin paahtamalla enää raakapavun saa. Mut sen voi pilata, valitettavasti. No. Okay. Et sen voi kyllä sen kahvi hyvin helposti pilata. Et se on tärkeetä, että se huolella, niinku, huolella paahdetaan ja jauhetaan ja valmistetaan kanssa. No. This is a blend of wash Ethiopia and Guatemala. Guatemala, okei. Okay. And Ethiopia. Ja monet niinku...
kahvit on, voi olla semmoiset, että vaikka ne on vaaleita, niin ne tuntuu ensin tosi kevyiltä, että sä huomaat niin kuin 5 minuutin jälkeenkin, että sulla on edelleen semmoinen miellyttävä jälkimaku siinä. Että sitten taas munaisesti, jos haluaa voimakkaammin, niin se hyökkää saman tein. Ja sitten, ei kaikille, mutta voi olla, että niin kuin sä haluat lisätä siihen myös maitoa, että ne toimii niin kuin maidon ja kahvin yhdistelmänä hyvin. Ja sen takia me ollaan totuttukin monesti laittaa maitoa, että sitä pitää vähän peittää sitä kitkeryyttä, oli sitten vaaletta tai tummaa. Että näissä niin kuin missään ei pitäisi tulla semmoista kitkerää makua, että sitä pitäisi nyt peittää vaikka sokerilla tai sitten maidolla. Joo. Siitä voi aina aloittaa, että kun maistaa kahvia, niin se ensimmäisen hörpy ottaa ilman mitään lisäämättä mitään, että maistaa miltä se kahvi itse maistuu. Ja sitten jos haluaa laittaa sen maidon tai muun, niin laittaa, mutta siinä alkaa niinku totuttelemaan jo siihen, että näkee niitä kahvieroja. Joo. Ja vaikeinta siinä on se, että kun sitä ei kannata ihan kuumana maistaa, että sä niinku malttasit odottaa sen 4-5 minuuttia, että se vähän jäätyy. Näkyy, että miten se muuttuu.